Tervetuloa. Tässä Olma-sarjassa kirjailija Jarkko Tontti pohtii vieraidensa kanssa yhteiskuntaa, kirjallisuutta, politiikkaa, taidetta ja filosofiaa. Mukana silloin ja tällöin ripaus runoutta ja juridiikkaa. Ihmisen kautta mennään, yksityisestä yleiseen ja takaisin. Jarkko Tontti podcastin vieraaksi saapui tänään Keskuskauppakamarin toimitusjohtaja Juho Romakkaniemi. Tervetuloa Juho. Kiitos paljon kutsusta. Perinteitä kunnioittain Jarkko Tontti podcastissa aloittakaamme siitä, miten Juhosta tuli Juho. Syntynyt 77 Kuopiossa. Pistää silmään, että olen salinut itselleni kerrottavan, että kiinnostuit jo varsin nuorena politiikasta ja liityt kokoomusnuoriin nuorena. Joo. Miten se on ollut 90-luvun alkua, joka oli mun muistaakseni, mitä epäpoliittisinta aikaa maailmassa? Mistä innostus politiikkaan? En tiedä. Kiinnostus maailmaa ja yhteiskuntaa oli vaan laaja. Luin todella paljon nuorena ja ehkä yksi ponnin oli, että äiti oli vihreiden kaupunginvaltuutettu Kuopiossa ja Kuopion vihreät piti meidän olohuoneessa silloin tällöin kokouksia. Ja osmoosin kautta. Kyllä. Ja et tavallaan se oli sillä tavalla läsnä myös kotona politiikka. Sitten kaveripiiri ja Kuopion Lyseon lukiossa oli paljon tämmöistä harrastuneisuutta, että nuoret ihmiset ajatteli yhteiskunnallisesti, joka ei ollut silloin kovin muodikasta, kuten sanoit. Niin, kun sehän oli sitä aikaa, kun Neuvostoliitto oli romahtanut ja näytti, että demokratia nyt tässä hiljakseen leviää koko maailmaan. Pari vuotta menee ennen kuin Kiina tulee sieltä ja Venäjä, mutta siltähän se vähän näytti. Historian loppu. No Fukuyamakin tuli silloin luettua ja uskalsi olla eri mieltä. On siinä ollut vähän vanhempia ajattelijoiden vietävänä. Et ajattelen ensinnäkin niin, että Alexander Hamilton aikana yksi founding fathereista USA kirjoitti mun mielestä demokratiasta, että se voi prosessina onnistua, jos vain kansalaisten enemmistö osallistuu siihen poliittiseen prosessiin. Eli jos ajattelee vaikka Suomeen syntyä kansallisvaltiona ja että miten meistä tuli poliittinen tavallaan yhteisö, niin se mahdollisti nämä meidän niin kuin kansansivistysliike ja maalaissivistysliike ja porvareiden liike. Että kaikilla erilaisilla näillä aatesuunnilla oli vahva tämmöinen niin kuin joukkoliike ja kansansivistämisen ja tämmöisen kansallisen heräämisen agenda yhdessä, joka tarkoitti, että tarttumapintaa oli niin kuin kaikkiin. Ja tuo Neuvostoliiton romahtaminen oli ehkä semmoinen käännepiste, jossa länsimaissa on laajemminkin niin kuin ihmiset alkoi kiinnostumaan vain yksityisistä asioista ja politiikka ulkoistettiin tämmöiseksi manageraamiseksi puolueille ja poliitikoille. Muistan sen, se oli semmoisen hallinnon kieli oli politiikan kieli. Ei ollut kiistoja, konflikteja eikä isoja erimielisyyksiä. Et vaan niin kuin, kuinka hallinnoidaan asioita. Ja sodat katosi, ne oli kriisinhallintaa, on ne jossain kaukana, et mihin tarvitaan armeijaa. Ja mutta jäin miettimään tuossa, kun sanoit, muistelit tätä niin suomalaisuusaatteen syntyä siellä 1800-luvulla. Ja siitä, kun on tässä itsekin sitten jonkin verran pohtinut ja perehtynyt, niin verrattuna nykyaikaan, niin mun mielestä siinä on niin valtava ero. Silloin se niin sivistyneistö tai laajemminkin eliitti ihan niin aktiivisesti etsi yhteyttä niin sanottuun kansaan, tavallisiin ihmisiin. Ja se oli niin todella voimakasta se verrattuna sitten nykyaikaan, jossa nekin puolueet, jotka ennen olivat ikään kuin tavallisen ihmisen puolella, on muuttunut hyvin niin kuin elitistiseksi puolueeksi, ehkä Vasemmistoliitto ja Vihreät nyt, tai Vasemmistoliitto niin kuin malliesimerkkinä, että se on pääkaupunkiseudun yliopistoeliitin puolue. Mm. Et se on mun mielestä aika iso ajanhengen muutos se, mitä oli Suomi 1800-luvulla, kun sitten yhä enemmän 2000-luvulla. No näin tietysti, mutta sitten tietysti nyt vertasit sinne mielessä eri asioita, että nyt ajateltaisiin, että eliitit olisi nimenomaan poliittiset eliitit ja puolueet tässä päivässä, joiden pitäisi jotenkin kurkottaa kansaa kohti. Silloin tämä niin kuin tavallaan sivistyneistö eri yhteiskuntaluokissa oli niin kuin laajasti erilaista aktiviteettia stimuloivaa väkeä, jotka näki yhteiskunnan semmoisena isompana organina, jossa tämä poliittinen puoluetoiminta ja sitten tämä demokraattinen päätöksenteko oli vain yksi tavallaan konteksti, missä se toteutui.
Ja kyllä mä sanoisin, että huonoa kohti lähdettiin menemään. Ehkä nyt on pikkasen positiivisessa mielessä politiikka palannut, yhteiskunnallinen keskustelu keskiön demokratian tavallaan vaateena. Mutta tämä oli niinku hyvin harvinaista ja friikkiharrastus, että oli tusinan verran nuoria teini-ikäisiä, jotka halusivat keskustella keskenään yhteiskunnallisista asioista. Kiinnostavaa. 30 vuotta sitten. Joo. Sen verran julkistettakoon tässä, että olen itsekin noin 15-16-vuotiaana liittynyt kokoomusnuoriin Tampereella. Mutta se oli vähän aikaisemmin. Se oli se 80-luvun nousukauden aika, jolloin oli vielä myöskin sitten ihan aitoja poliittisia konflikteja isommin, jotka sitten katosi 90-luvulla, tullakseen taas takaisin 2000-luvulla. Mutta sitten minä siis elin nuoruuteni Tampereella, josta äsken nyt vinkkasin, ja sinne sitten saapui Juha Romakkaniemikin opiskelijana 90-luvun loppupuolella, kokö? Joo, siinä vuosituhannen vaihteessa, kyllä. No, 90-luvun loppupuolella, kyllä. Ja mitä lähdit sitten opiskelemaan? Ilmeisesti filosofiaa, mikä on kiinnostavaa, kun itsekin olen sitä lukenut. No joo, mulla oli suunnitelma, mä olin päässytkin Englantiin pari yliopistoon, ja elämän suunnitelma meni sitten nuoren miehen rakkauden kohdalla. Uusiksi silloin sen aikaisen tyttöystävä veikin, ei vienyt Manchesteriin, vaan Tampereelle. No, melkein sama, Manse. Ja siksi mulla ei ollut siellä ensi opiskelupaikkaa ja opiskelin avoimessa yliopistossa, valtio-oppia vähän kaikkea. Sitten filosofia, jota oli opiskellut, pysyi vähän rinnalla. Mua huolestutti, että siitä ei voi tulla ammattia koskaan ja menin opiskelemaan tietojen käsittelytieteitä ja filosofia oli sivuaineena vaan niin kuin ikään kuin harrastuksena, mutta niin se sitten pakottavana se yhteiskuntafilosofia sieltä taas jossain vaiheessa puski päälle, että kävikin toisinpäin, tietojen käsittelytiede jäi laajaksi sivuaineeksi ja filosofia oli sitten lopulta pääaine, josta valmistui. No mä en ole itse opiskellut Tampereen yliopistossa, mutta tunnen sieltä paljon niin filosofiaa kuin muitakin ihmisiä. Ja mä vaan että se maine punaisena yliopistona, joka 70-luvulla syntyi, niin se oli 90-luvulla aika vahva ja on kaiketi edelleen ehkä nykyään taas hyvin vahva. Mä vaan mietin, että millaista oli olla kokoomusnuori Tampereen yliopistossa, varsinkin filosofian opiskelijoiden joukossa. No ei ollenkaan paha, että kyllä muistan yhdet edustajiston vaalit, jossa olin ehdolla sitten myöskin opiskelijapolitiikassa, niin olin syvän sinisten listalla ehdolla ja olin koko yliopiston ääniharava. No niin. Kyllä siellä silloin myöskin oli erilaista ajattelua. Ehkä se oli silloinkin enemmän sitten tavallaan siinä opettaja- ja professorikunnassa ja ehkä semmoista henkeä on siellä vieläkin. Niin. Eikä siinä mitään, että itsekin vaikkapa Karl Nordenstrengin luennoilla kävin kuriositeettina, ehdin käymään aikanaan ja toisella tavalla ajattelevien puheita ja perusteluita kuuntelemalla yleensä oppii kaikkein eniten. Koska siinä oppii omaa näkemystään puolustamaan ja sen takia ainakin minä kannatan mahdollisimman laajan sananvapautta. Että sehän on mun etu. Ilman muuta ja tämähän on sokraattinen tiedon kehittymisen ajatus, että koko ajan pitää. Et mahdollisimman laajat ja erilaiset argumentit ja näkemykset on sulle itsellesi rikkaus, koska voit koko ajan testata sitä omaa niin kuin käsitystäsi ja omia näkemyksiä ja maailmasta. Ja pitäisi aina ilahtua siitä, jos tulee niin vahva argumentaatio, jotta voit muuttaa omaa mielipidettäsi. Niin, mun oma vaikutelma myös sit yliopistolla tutkijana olleena on vaan, että yliopistolla ei se ehkä, kun paljon puhutaan nykyään diversiteetistä ja monimuotoisuudesta, niin se ajatusten monimuotoisuus ei ehkä ihan toteudu. Et siellä on paljon Karl Nordenstrengin opettamia tutkijoita, jotka on sitten jatkanut siellä vasemmalla laidalla, ja mikäpä siinä, mutta ehkä sieltä puuttuisi vähän muita näkökulmia, niin tiede hyötyisi. Näin on, ja tämä on niinku surkeeta, että kyllä siellä aina, sanotaanko, suomalainen tieteen kenttä, Suomi on pieni maa, pieni kulttuuri, pieni tiedeyhteisö, niin valitettavan monilla tieteen aloilla, vaikkapa nyt ottaisi vaikka pedagogiikka, sosiologia ja muut, niin hyvin niin kuin yksi tieteellinen klikki maailmanlaajuisessa tavallaan tieteellisessä debatissa on ottanut ylivalla ja on semmoisia yhden totuuden
oppeja, että kuriositeetteja on pikemminkin muunlaiset tavallaan lähestymistavat, jotka on sitä globaalilla tasolla niin kuin normaalia tieteellistä debattia ja keskustelua. Niin, siitähän sitten niin kukaan ei hyödy, että on samanmielisten. Ei, ja sitten siinä vähän niin kuin tieteen... Vaikka se voi tuntua kivalta, että täällä on nyt nämä meikut. Me ollaan oikeassa. Tieteen idea ja tavallaan tieteen tarkoitus redusoituu julistukseksi. Ja ehkä semmoiseksi niin kuin ideologiseksi agendaksikin pahimmillaan. Niin. No sitten sä oot tehnyt pro-gradutyön filosofiasta, yhteiskuntafilosofiasta. Otsikon vapauden merkitys, vapauden käsitteen sisältö liberalismin historiasta nykypäivään. Mikä on tutkimustulos tässä gradussa? Mikä se vapaus on? Muistan jotenkin, että 90-luvulla sitä pohdittiin tosi tiukkaan joka puolella. Nyt nykyään vähän vähemmän ehkä. No jos tärkeimmän tutkimustuloksen tuosta gradusta saa ja oivalluksen, minkä itselleni syntyi niin aikaan, niin on se, että tämä niin kuin poliittinen keskustelu ja erityisesti niin kuin länsimaissa demokratioissa, jossa se on vapaasti sallittu, niin se on oikeastaan metatasolla taistelua käsitteiden vapaus, tasa-arvo ja oikeudenmukaisuus sisällöstä. Kaikki kannattaa vapautta, oikeudenmukaisuutta ja tasa-arvoa noin niin kuin sanoina ja otsikkotasolla, mutta mikä niiden käsitteiden merkitys on niin kuin kollektiivisessa ymmärryksessämme on itse asiassa politiikan ydin. Ja siksi on niin kuin mielenkiintoista näitä keskeisiä käsitteitä tarkastella historiallisessa, aatehistoriallisessa kontekstissa ja nykykeskustelussa, että mitä niillä sanoilla tarkoitetaan, kun niistä puhutaan ja millä tavalla niiden tavallaan hegemoniasta kiistellään. Tämä niin kuin tulkintojen konflikti, ja myöskin mitä liberalismi tarkoittaa. Niin, tai vaikkapa oikeudenmukaisuus on seuraavan tutkimusaiheen niin kuin ytimessä. Niin, eli politiikan ytimessä on niin kuin kamppailu sanojen merkityksestä, onko tämä määrin? Kyllä. Vaikkapa oikeudenmukaisuus, että kokoomus ja vasemmistoliitto molemmat kannattavat oikeudenmukaista yhteiskuntaa. Vasemmistoliitolle se hieman kärjistetysti on se, että tasataan. Niin, tasataan lopputulokset ja heikoimmissa asemissa olevia pitää nopeasti tukea, riippumatta siihen, onko siihen resursseja tai varaa, vaikka niin kuin kaikki on hyvinvoinnin romahduksen vaarantamalla. Ja sitten taas ehkä oikeistolämpisempi käsitys, että lähtökohtaisesti itse tienaamat rahansa on ihmisten omia ja verovarat on sitten siitä niin kuin yhteisellä sopimuksella luovutettu pienempi osa. Niin. Ja molemmat voi niin kuin tavallaan, se, että mitkä on moraaliset perusteet näille eri oikeudenmukaisuuskäsityksille, molemmat on ihan legitiimejä tapoja tarkastella, niin on mielenkiintoinen asetelma. Ja sitten, että millä tavalla nämä poliittisessa keskustelussa sit törmää, ja miten sit ihmiset, jotka eivät ajattele tällaisia asioita, niin kumpaanko argumenttia he pitävät niin kuin uskottavampana, niin loppuviimeksi politiikassa on siitä kyse. Näinhän se oli tamperalaiskirjailija Hannu Salaman jossakin romaanissa, kun se oli vasemmistopoliitikko, sanoi linjan suoraan olevan, että niillä, joilla on, niiltä otetaan, ja niillä, joilla ei ole, niille annetaan. Ja se ei ole sillä paljon muuttunut, ja se on sitten eri asia, kuinka perusteltua tämä on. Kyllähän se tuntuu ihan oikealta, että ihmisiä pitää auttaa. No näin onkin, mutta että missä menee rajat? Että mikä on se oikea tasapaino? Niin, kun pitäisi ensi vuonnakin elää, sit, kun on tasattu, mitä sitten? Niin, John Rawls, jota pidetään lähtökohtaisesti vasemmistolaisena filosofina, niin hänkin on sanonut, että täytyy olla niin kuin eriarvoiset lopputulokset ja tavallaan tuloerot jollain tasolla, jotta ne kannustimet rakentaa uudelleen se hyvinvointi ensi vuonna on osalle olemasta. Niin, palataan vielä tuohon liberalismi-sana-käsite-termi. Mun vaikutelma on kiinnostava kuulla, mikä sun on, että Suomessa on vähän niin kuin liuuttu käyttämään sitä liberaali, tai jos erotetaan liberalismista, liberaalia, sitä miten sitä Yhdysvalloissa käytetään, ehkä sen niin kuin kulttuurihegemonian myötä. Et siellähän se jotenkin väljästi tarkoittaa vasemmistolaista. Kyllä. Kun taas sitten meillä on Euroopassa esimerkiksi liberaalidemokraattisia puolueita on Britanniassa ja Saksan Freie Demokratia, sitten Ranskassa Emmanuel Macronin Renaissance. Ja ei ne ole vasemmistopuolueita. Minnekään ei ole hävinnyt tämä tavallaan meidän vanha kolmijako tavallaan politiikassa, että meillä on sosialistit, konservatiivit ja liberaalit.
Ja uudetkin puolueet tavalla tai toisella hakeutuu näihin kolme aatesuunnan pariin. Sitten on nämä kaksi puoluejärjestelmät Iso-Britanniassa ja USA:ssa, jotka itse asiassa sotkevat tämän aatteiden kilvoittelu osittain. Ja sitten redusoi tämän. Että ja siellä ne kiistat menee usein puolueiden sisällä. Kyllä, että se niin kuin liberalismi on siinä sitten tavallaan tämmöisenä tennispallona republikaanien ja demokraattien välillä, että milloin se tarkoittaa niin kuin arvoliberalismia, milloin talousliberalismia. Koska niin kuin aitoa liberalismia ei kumpikaan puolue edusta. Niin. No, mä vaan niin kuin huomannut aina hätkähdän, vaikka kun mediassa on kirjoitettu esimerkiksi vihreistä tai vasemmistoliitosta, että täällä on näitä liberaaleja aatteita, kun nehän ovat nykyään lähinnä vasemmistopuolueita. Mm. Että se pikkusen miettii, niin kuin, että jotain on silloin niin kuin muuttumassa, jos julkisessa keskustelussa omaksutaan se yhdysvaltalainen, liberaalit on vasemmistolaisia. Mä kirjoitin joskus vuosituhannen vaihteessa yhden esseen, jossa julistin, se oli George W. Bush oli valittu presidentiksi ja kollegani, olin kokoomusnuorten puheenjohtaja, Paavo Arhimäki oli vasemmistoliiton puheenjohtaja. Kirjoitin, että tämmöisen liberaalin on hankalaa ymmärtää sitä, että George W. Bush haluaa päättää, mitä minä saan tehdä makuuhuoneessani, mutta rahoista niin saan pitää itse huolta. Ja Paavo Arhimäki ajattelee päinvastoin, että ihan sama mitä teen makuuhuoneessa, niin kunhan hän saa päättää pääosin, mitä teen rahoilla, niin kun minun mielestäni nämä on niin kuin molemmat yhteiskunnan ja yksilön välinen rajanveto, jossa pitäisi pääosin saada minun itse päättää asioista, mutta on perusteltuja syitä, että miksi ihan kaikki ei myöskään yhteisössä kelpaa. No, vielä tästä nopea hyppäys puoluepolitiikkaan, kun katsoo kauempaa, niin kokoomuspuolue on Euroopassa kuitenkin myöskin vähän erilainen erikoinen puolue siinä mielessä, että siellä on nyt yksinkertaistaan rajusti sekä konservatiivisuuteen kallellaan olevia että liberaalisuuteen. Ja verrattuna Euroopan parlamentin EPP-ryhmä on erillinen liberaaliryhmästä siellä. Mikä sun arviot, onko se kokoomukselle, siis olen poliittiset sitoutumatta, niin onko se teille niin kuin heikkous vai vahvuus? Niin, no en mäkään hirveästi kokoomuksen asioihin enää puutu. En ole harrastanut enkä työskennellyt siellä pidempään aikaa missään kontekstissa, mutta tarkkailen tietysti näitä asioita tarkkaan. Ehkä otan ensiksi yhden huomion tästä vielä liberalismista, ja koska se liittyy tähän kokoomukseenkin ja puoluekenttään. Sitten gradusta niin oli yksi huomio oli myöskin, että niin kuin liberalismin periaatteet on länsimaisten yhteiskunnan perustuslakeihin, perusoikeuksiin ja muihin kudottu niin syvälle, jotka kaikki puolueet tunnistaa ne fundamentit, jonka takia liberaalille puolueelle ei ole se niin suurta kysyntää tässä aatteiden kauppapaikalla. Muille aatteille, jotka niin kuin vie siitä toiseen suuntaan taas on kysyntää. Ja tämä riittyy tähän suomalaisenkin puoluekenttään ja EPP ja muuhun, että toki puoluetoiminnassa ne on aina niin kuin yksilölle, että jos ajatteleva yksilö, aatteellisesti valveutunut yksilö, kun se valitsee, että missä puolueessa mahdollisesti haluaisi asioita edistää, niin se on jostain näkökulmasta aina vähiten huono vaihtoehto, joka pitää valita. Että sitä ideaalipuolue on siitä ongelma, että siinä on aina vain yksi jäsen. Ja sitten ei saa tavallaan, että se on aina niin kuin myös yksilötasolla vallan ja sen niin kuin aatteellisen puhtauden välinen kompromissi. Ja sitten taas tavallaan kokoomushan on Suomessa myöskin tavallaan keskusta-oikeistolaisten aatteiden taas ehkä talousjan alla yhdistävä tavallaan puolue ollut aina historiallisesti se yli 100 vuotta. Ja EPP eurooppalaisella tasolla, jossa tämä spektri on vielä laajempi, niin se vielä niin kuin näkyy räikeämpänä. Mutta joka yksilöstä kokoomuksesta EPP:hän sä joudut aina tekemään tavallaan tämän valinnan, että mikä on vähiten huono vaihtoehto kannaltasi. Niin, sehän on nykyään ainakin mulla ollut vuosi äänestyspäätös. Niin. Perustava periaate, vähiten huono. Kun kaikestahan, mä näen itseni kanssa kaikesta samaa mieltä. No just näin, ja siksi mä aina ihmettelen, kun jos jonkun puolueen nykyinen jäsen tai entinen kannattaja julistaa, että en voi olla puolueen jäsen, koska se on tästä asiasta X eri mieltä kanssani, niin sehän on niin kuin lähtökohta, että jos ollaan jossain kollektiivissa, niin ei se voi olla demokratiassa koskaan sun kanssa se kaikista samaa mieltä. No niin, sitten toimit varmaan kokoomusuran kannalta tärkeällä paikalla kokoomusnuorten puheenjohtajana, ja
sitten päädyit ihan sinne politiikan ytimeen, mutta et niinkään niin kuin poliitikko-poliitikkona, vaan vaan erityisavustajana ja avustajana eri tämän tyyppisissä tehtävissä. Ja siellä teet sitten niin kuin pitkän menestyksellisen uran. Mikä, näistä puhutaan joskus niin kuin harmaina eminensseinä, niitä, jotka siellä on niin kuin avustaa ja valmistelee asioita poliitikoille. Ja todettakoon, että olen itsekin siinä roolissa jonkin aikaa vihreissä ollut lainsäädäntösihteerinä. Että jotain siitä tiedän, mutta mikä sun tulkinta on, kun joskus mä oon nähnyt semmoistakin julkisessa keskustelussa, että ne poliitikot on vähän semmoisia yksinkertaisia otuksia, että ne avustajat on ne fiksut, jotka ohjailee niitä. Että mikä se harmaan eminenssi niin kuin todellinen valta on? Tämä on tietysti iso kysymys monenlaista. Joo. Ja kun sehän ei valita. Niihin hommiin on vähän niin kuin itsekin ajautunut, että on aina pyydetty, että ei niihin ole, en ole koskaan pyrkinyt. Hakenut, on hakenut, että tuolla olisi Kataisen erityisavustajan paikka. Ja jotenkin, että en ole hakenut sellaisen tosiaan, että on pyydetty, että on jotakin sitten tehnyt aikaisemmin oikein tai näyttänyt jossain muualla kykyä. Ja yhden kauden kävin Helsingin kaupunginvaltuustossa koittamassa, mutta se niin kuin omalta osaltani vahvisti, että se ei ole mua varten se poliitikon ura, siinä tarvitsee niin kuin semmoisen kirjon erilaisia ominaisuuksia ja osaamisia, joita minulla ei ollut. Tai johonka sitten en halunnut maksaa sitä hintaa ehkä, mikä se inhimillisesti se poliitikon aika kuluttava ammatti vie. Arvostan heitä todella korkealle. Hän on paljon älykkäämpiä ja osaavampia kuin mitä ihmiset keskimäärin niin kuin kuvittelee tai julkisesta keskustelusta ajattelee. Mutta avustaja, siihen pitää olla myös karismaa, siihen pitää olla sopiva määrä ripaus narsismia, sen osaamisen ja aatteellisen vision lisäksi. Kun taas sitten näissä avustajahommissa, niin sinne hakeutuu ja valitaan enemmän semmoisia ihmisiä, jotka on enemmän asiapenttejä, niin sanotusti, jotka, ja asiapirkkoja, jotka haluaa tavallaan muuttaa maailmaa maksimaalisella teholla ja ajankäytöllä. Ei jaksa kiertää torilla jakamassa niin, flyereita. Ei saa niin paljon siitä intoa siitä ihmisten kohtaamisesta ehkä kuin keskivertopoliitikko. Ja silloin siihen hakeutuu vähän eri profiililla tyyppejä. En tiedä, onko fiksumpia tai muuta, mutta valitaan eri perustein. Ja sen lisäksi heillä on myös aikaa perehtyä niihin asioihin huomattavasti mitä enemmän. Mitä poliitikolla on hyvin vähän. Se on vaativa ammatti ja revitään joka suuntaan. Ja sehän se avustajan tehtävä onkin, että hän on huono avustaja, jos hän ei ole paremmin perillä niistä asioista kuin se poliitikko, mitä tulisi päättää. Mutta se poliitikolle pitää pystyä tarjoilemaan ne asiat sillä tavalla, että hän pystyy tekemään ne poliittiset ratkaisut ja aatteelliset linjanvedot. Hyvä. Sitten niin kuin kaikkein kovimmat ehkä globaalisti ajattelen, sun tällaiset tehtävät on ollut sitten Euroopan unionissa. Siellä kyllä. Niin komissaarien kabineteissa, jossa on sitten niin kuin oikeasti isoa valtaa jo. Kyllä, jos Suomessa jotakin saa aika yleensä vaikuttaa maksimissaan reilu 5 miljoonaa ihmisen elämää, mutta siellä heti 500 miljardia heilahtaa ja usein myös globaalilla seurannaisvaikutuksilla, niin kyllähän se tämmöiselle, jos haluaa muuttaa maailmaa ja joku näkemys, minkä arvojen pohjalta tekee, niin kyllähän se on niinku huikea paikka. Joo, sä sit asuit ilmeisesti Brysselissä jo pitempäänkin, just näistä 6 vuotta, joo. Joo. No mä tunnustaudun heti suureksi EU-faniksi jo ihan niin kuin tunnetasolla. Se oli nuoruuteni suuri kokemus 90-luvulla. Oli paitsi Berliinin muurin murtuminen, sitten Suomen liittyminen Euroopan unioniin oli, ja nyt kaikki muuttuu. Mun näkemys on siis silti yhä, että Euroopan unioni on kaikista ongelmistaan ja puutteista huolimatta parasta, mitä eurooppalaiset nyt on politiikassa niin kuin ikinä keksineet ja pistäneet toimeen. Tai ehkä sitten kuitenkin, jos kreikkalaiset laitetaan keksimään demokratian, ehkä se oli vielä perustavampi. Valkoiset omistavan luokan miehet päättää niin, kaikkien niin, puolesta. Jostain pitää aloittaa. Vapaat. No. Niin kuin se Sokrates. Niin kuin se Sokrates. Eikö se ole niin, että jossain sanoit, että sun fanit on, sä fanitat Sokratesta ja Jeesusta? Kyllä. Niin Euroopan unionista vielä, mä vaan niin kuin sen alkuinnostuksen jälkeen, kun jossain vaiheessa pohdittiin ihan vakavasti, että kohta se Venäjäkin hakee sinne jäseneksi ja missä se niin kuin loppuu ja kaikkea. Ja nythän tilanne on paljon niin kuin synkempi. Brexit oli järkytys ja niin edelleen. Ja
mutta silti mulle luo niin kuin toivoa se, että valitettavasti ihmiskunnan historiassa on niin, että yhteinen vihollinen yhdistää. Mm. Ja nyt sitten Ukrainassa käytävän sodan myötä esimerkiksi Suomessakin jonkin verran kuullut ääneet EU-sta eroamisesta on aika lailla vaiennut. Kyllä. Mikä sun niin kuin lyhyt arvio on ihan tämmöinen, niin kuin, puhutaan vaikka kohta taloudesta ja EU-sta, mutta tällä niin kuin politiikan tasolla, onko EU nyt niin kuin vahvistumassa vai... Kaikenlaistahan odotettiin äsken siis vaaleissa, että olisi tullut ääriryhmiä valtaa, mutta ei se nyt ihan niin mennyt. No joo, tätä samalla tavalla itse suhtaudun EU-hun kuin sinä. Eli se oli mun yksi suuria sukupolvikokemuksia. Ensimmäinen poliittinen kampanja, jossa olin mukana, oli kyllä EU-kampanja. Aivan, sen puolesta jaoin fläbäreitä torilla niin sanotusti, että se sai nuoren Juhon liikkeelle siellä aikana. Siellä niin kuin kuopiolaiset tai... Kyllä, kuulla torilla sanaa, EU-ilosanomaa. Ja tämähän niin kuin, EUhan on tosi demokraattinen yhteisö. Se on niin kuin juridinen entiteetti samalla tavalla kuin liberaalin demokratian valtiot, vallanjakone ja oikeusvaltioelementteineen. Mutta monesti tässä niin kuin julkisessa keskustelussa me vaaditaan EU:lta moninkertaisesti korkeampia standardeja kuin omalta kansallisvaltiolta. Täällä me jotenkin enemmän hyväksytään se, että poliitikot ns. Töpeksi ja tekee puolivillaisia kompromisseja, mutta EU:ssa pitäisi saada aina jotenkin niin kuin täydellisiä ratkaisuja aikaan, vaikka on kyse samasta poliittisesta prosessista vähän isommassa kontekstissa. Ja onhan kyllä nämä niin kuin rauhan tavoitteleminen ja rauhan saavuttaminen sen kautta ollut parasta, mitä Euroopalle on koskaan tapahtunut. Ja having said that yhtä aikaa, että tunnustan ja tunnistan ne monet niin kuin puutteet ja ongelmat ja muut. Mutta eihän me niin kuin ajatella Suomestakaan sillä tavalla, että kun tämä ei ole täydellinen poliittinen järjestelmä, joka luo demokratiassa huippuja ratkaisuja pelkästään, niin tämä on niin kuin huono systeemi, niin. Ja tästä pitäisi luopua. Niin, että olen eri mieltä, mitä Tampereen kaupunginvaltuusto päätti. No erotaan Tampereesta. Joo, ja siis että tässäkin tämä on, Churchill taisi demokratiasta sanoakin joskus niin kuin aika pistävästi, että surkea systeemi on vähiten huono tuntemistamme. Ja tässäkin taas tämä niin kuin vähiten huonon vaihtoehdon valitseminen on tavallaan se logiikka, millä asioihin pitää suhtautua. Et liberaalidemokratia ja markkinatalous on parasta, mitä ihmiskunta on keksinyt. Tehokkaasti, vähiten huonoa. Vähiten huonoa ja tehokkaasti järjestetty pohjoismainen hyvinvointivaltio ehkä siihen vielä niin kuin kirsikkana kakun päälle. Mutta nämä ei ole mitään, näitä ei koskaan saada täydelliseksi ja vaikka ne hetkellisesti saataisiin, niin aika ja maailmanmuutos tuo uusia ongelmia ja niitä pitäisi kehittää koko ajan. Eli ne on niin kuin ideaalikuvia, joita kohti, johon pitää kollektiivisesti uskoa ja sitä kehittää koko ajan maailmanmuutoksessa eteenpäin. Niin sillä tavalla me saadaan toivottuja lopputuloksia näistä poliittisista järjestelmistä. Ja tuosta taloudesta vaan mietin. Muistan silloin 90-luvun Jarkko niin kuin uumoili, että nyt kun vihdoin nämä kansallisvartijoiden kiistoihin menevä energia saadaan poistumaan Euroopasta ja yhteen hiileen puhalletaan, niin Eurooppa nousee ikään kuin maailman johtavaksi alueeksi. Vähän semmoiseksi kuin se oli joskus 100-200 vuotta sitten. Mutta näin ei ole käynyt Jarkon suureksi pettymykseksi, vaan Yhdysvallat, paljon pienempi väkimäärä, porskuttaa meidän niin kuin ohitsemme. On sitten kyse ennen kaikkea taloudesta, puolustuksesta, turvallisuudesta, vähän niin kuin tiete, taide. Ne niin kuin pesee Euroopan isomman väkimääränni kaikessa. Mm-hmm. Ja sitten on nousussa sitten autoritaarisia ja demokraattisia järjestelmiä, tietysti Kiina ennen kaikkea. Et sanopas nyt niin kuin iso kysymys suoraan, että et miksi Eurooppa esimerkiksi taloudessa on niin kuin koko ajan, joka vuosi taitaa olla niin kuin BKT-kasvu pienempi EU:ssa kuin Yhdysvalloissa? No, Yhdysvallat on niin kuin tavallaan perustettu sille ideologiassa, sille vapaudelle, yrittämiselle, onnistumiselle, epäonnistumiselle ja uusien ideoiden tuomiselle sisään kulttuurien ja ideoiden sulatusuunina. Euroopan niin kuin kulttuurillinen perimä on, Amerikkaan meni ne, jotka halusivat tehdä eurooppalaisista jotain uutta. Niin, hirveästi meni italialaisia esimerkiksi. No, menikö ne niin kuin parhaat italialaiset? Meni monella tapaa niin kuin yrittelijäsimmät ja niin kuin uusia ajatuksia edustavat menivät. Ja se on se kulttuurillinen perimä, mikä USA:ssa on. Meillä niin kuin katsotaan Euroopassa
enemmän peruutuspeili, kun USA:ssa katsotaan tulevaisuuteen. Ja meillä haetaan semmoista turvaa, että viimekätistä turvaa, että kaikilla on turvaverkot, joka sitten jossain vaiheessa aina kun ominaisuuksiltaan niin kuin tappaa myös sitä yritteliäisyyttä ja eteenpäin viemisen voimaa. Se pitää valita jossain se tasapaino, ja USA:ssa on valittu enemmän siihen, että koko valtio vaurastuu, kun on menestyviä yrityksiä, ihmisiä, vaurastuvaa keskiluokkaa, mutta silloin pitää hyväksyä myös, että kaikki ei voi saada sitä samaa lopputulosta. Ja siellä se kulttuuri on elävämpää kuin Euroopassa ja Suomessa, jossa se tuntuu välillä vähän kärjistyvän, että lopputulosten tasa-arvo on tärkeintä, joka sitten lopulta niin kuin kuihduttaa sitä yrittämisen, innostumisen ja tekemisen kulttuuria. Onko se niin, että kaikki on loppujen lopulta kysymys siitä vauraudesta ja taloudesta? Eli kun vaikka nyt ihmisen irtisanominen, sen mitä Yhdysvalloissa tiedän, se käy Yhdysvalloissa, että nyt olet irtisanottu, tuolla on ovi, kun taas sitten Suomessa alkaa YT-neuvottelut. Ja kun on ihminen kirjailijana, mä oon aina töissä, niin mä aina niin kuin hätkähdän vaikka niin kuin semmoista massiivisista buffereista ja suojista ja tuista, mitä iso osa ihmisistä nauttii, ja mulla ei ole semmoisia sitten vuosikausia enää ollut. Joo, kyllähän se vähän erikoista on, ja kyllä niin kuin mä aikaisemmin viittasin, että itse uskon, että tehokkaasti järjestetty pohjoismainen hyvinvointivaltio on niin kuin tämän liberaalin demokratian markkinatalouden paras equilibrium, tämmöinen tasapaino. Mut sitten kun sanoit aikaisemmin, viittasit vasemmistoliittoon, että pitää ja vasemmistolaisia ajatuksia pitää ottaa niiltä, joilla on, ja antaa niille, joilla ei ole, niin mihin se sitten päättyy? Niin. Että jos tämä on tämmöinen dynaaminen käsitys, että sitä pitää niin kuin sitä tulojakoa harrastaa aina ja ottaa kaikessa huomioon, niin sitten lopulta se kasvu, hyvinvoinnin kasvun tavallaan, kokonaispotin kasvu, niin se loppuu, se moottori. Sitä oikeudenmukaisuuskäsityksestä puuttuu se niin kuin aikahorisontti. Mitä seuraavan 100 vuoden aikana tapahtuu, kun on tasattu? Näin se juuri on, ja mitäpä tapahtuu seuraavan 5 ja 10 vuodenkin välillä, että kyllähän me se ollaan huomattu. Niin kuin tässä hyvinvointivaltion ja ne rakenteet voi rakentaa myös yli, niin että se taistelee ja alkaa toimimaan myös sitä alkuperäistä ideaa vastaan, jossa itse asiassa tarkoituksena on vain turvata aidot tasavertaiset mahdollisuudet jokaiselle pärjätä parhaaseensa riippumatta taustoistaan, ja viimekätinen turvaverkko niille, jotka ei kykene ja pysty huolehtimaan itsestä ja lähipiiristä. Tämähän on ollut se alkuperäinen, että sivistykselliset tavallaan edellytykset kaikille ja viimekätinen turvaverkko tämän niin kuin yövartijavaltion päälle. Mutta me on rakennettu se sillä tavalla yli, että tämä kokonaistuottavuus, kasvu ja semmoinen yritteliäisyys kärsii siitä vuosi toisensa jälkeen. Jos me halutaan, ja nyt tämä nykyinen hallitus on joiltain osin semmoisia rakenteita purkamassa, jotka on ollut jarruna tälle aidolle pohjoismaiselle hyvinvointivaltiolle. Aika vähän siihen Yhdysvaltoihin verran. Kyllä, ja kun mä en kaipaakaan sinne, mä uskon tosiaan, että tämmöinen tehokkaasti järjestetty pohjoismainen hyvinvointivaltio on se malli, millä niin kuin maailmassa pärjää parhaiten, ja jossa niin kuin ihmiset voi parhaiten, ja hyvinvointi kasvaa ja jakautuu oikealla tavalla. Niin, nykyään sitten oletkin juuri tällä asialla ennen kaikkea töissäsi Keskuskauppakamarin toimitusjohtajana ollut nyt jo useamman vuoden. Ja nyt jos vähän soisit tässä talousoppia runoilijalle, niin mikä on Keskuskauppakamari? Mitä se tekee? Mä näen, on monia elinkeinoelämän etujärjestöjä, yrittäjäjärjestöjä ja muita. Ja mun mielestä ne sanoo kaikki vähän samaa sanomaa, mutta miksi Keskuskauppakamari on olemassa? Joo, me ollaan se vanhin, eli meidät perustettiin vähän enemmän kuin Suomi itsenäistyi. Vähän niin kuin Kirjailijaliitto on niin, kanssa, niin, Suomea vanhempi. Sitten muun muassa meillä, se on asetuksella aina aikanaan Venäjän Suomen suuriruhtinaskuntaan perustettu, ja sen takia on vielä kauppakamarin lakikin olemassa, joka on uudistettu monta kertaa, mutta johon on lähinnä kirjattu meidän aiempia itsesääntelytoimiamme, että okei, että tästä ei tarvitse muualla säädellä, koska Keskuskauppakamari tätä asiaa jo hoitaa. Ja tämmöinen itsesääntely ja niistä osin niin kuin lainsäädännössä
todetuiksi, niin tulleet toiminnot on osa meitä. Vaikkapa mainona eettistä neuvostoa pyöritä, joka on julkisen neuvoston niin kuin sisarelin. Ja tämä on yksi kulma siihen. Toinen on kansainvälisen kaupan edistäminen erilaisilla niin kuin alkuperätodistuksilla, kaupan asiakirjoilla, koulutuksilla, kansainvälisen kauppakamarin verkoston palveluilla. Niin joka maassa on siis kauppakamarin käytännössä kautta. Joka maassa on ja johonka verkostoon kuulutaan. Kolmas on sitten vaikuttaminen, jossa me joka näkyy tämmöisen lobbaustoimintona, jossa me tarjotaan tavallaan tämän kilpailukyvyn ja hyvinvoinnin kasvun kannalta meidän mielestä tärkeimpiä ratkaisuja Suomelle ja Euroopalle. Brysselissä ja Helsingissä ikään kuin lainsäädännön ja rakenteiden kehittämisen tämmöinen ideariihi. Neljäntenä on yritysten kouluttaminen ja kehittäminen. Meillä on sitten, koulutetaan yritysjohtoa vaikkapa vastuullisuusvaateissa tai kriisiviestinnässä tai strategiaa ja muutosjohtamisessa ja muuta. Tavallaan yritysten kouluttautuminen, että hallitukset, johtoryhmät olisivat niin kuin modernin liiketoiminnan kärjessä. Eli näistä neljästä asiasta se koostuu ja se on siinä mielessä kovin omaleimainen verrattuna näihin muihin järjestöihin. Mainitsit tuossa näitä, että siellä on näitä itsesäätelyä toimintaa, kun siellä esimerkiksi niin kuin kauppatapa on ja muita tämmöisiä kun ei, niin kuin juridisesti ei suoraan velvoittavia niin kuin laki, mutta kuitenkin eri toimialoilla on niin kuin omat tavansa, joita sitten itsesäätelyn muodoin tosiaan ylläpidetään, niin mulle juuri niin kuin viittasit tuohon journalistien julkisen sanan neuvostoon, joka on myös sellainen, josta juuri nyt kun tätä tallennamme on keskusteltu kiihkeästi, kun sieltä valtion tuki on poistumassa siltä. No mä aina niin kuin ihmet, mä en edes tiennyt, että se saa valtion tukea, monissa maissa se ei saa tukea. Me pidetään vähän epäilyttävänä, jos journalistit ottaisi valtiolta tukea. Mutta miten sitten keskuskauppakamari, miten te rahoitatte toiminnassa? Saatteko tekin, kun te olette itse säätelyä, eli niin sitten valtiolta veronmaksajien rahoja? No ei saada ja me ei halutakaan. Siis koska tämä itsesääntelyidea meidän mielestä on myös niin kuin valtiosta riippumaton toimintamalli. Onko se itsesääntelyä, jos se toimii valtiolla? Niin, se on hyvä kysymys. Ja onko kansalaisjärjestö, jonka niin kuin rahoituksesta valtaosa tulee muualta kuin kansalaisilta, niin itsenäinen enää kansalaisjärjestö? Ei se voi mennä sellainen asianajajien ja lääkärienkään itsesääntelyelimet. Ei niitä veronmaksaa maksettavaksi. Niin, ja meillä on 11 itsesääntelyelintä keskuskauppakamarissa lautakuntia ja niitä ei veronmaksajat maksa, vaan niin kuin asiakkaat, joko tavallaan se ala maksaa siitä niin kuin tavallaan perustoiminnasta ja sitten asiakkaat lausuntomaksuilla ja muilla. Uusimpana meillä on vaikkapa isännöintiala eettinen neuvosto, joka ala on ollut turbulenssissa ja semmoinen perustettiin meidän hallinnoimaksi tänä vuonna. Koskettaa valtavan isoa osaa suomalaisista. Kyllä, ja sitten vaikkapa meillä on liiketapalautakunta, mainonnan eettinen neuvosto, elintarvikealan kauppatapalautakunta, niin edespäin. Sitten me välimiesmenettelyä, josta me haluamme neutraalisti puhua välitysmenettelynä, niin ainoana hallinnoimme Suomessa yritysten välissä riita-asioissa. Ja tämä kaikki rahoitetaan niin kuin joko alan maksuilla tai asiakasmaksuilla, eikä valtion maksamana. Että kun, vaikka me laki tunnistaa meidät monessa asiassa, niin me emme saa valtioapua. Rahoitus tulee siten, että 5% tulee jäsenmaksuosuuksista yrityksiltä, jotka on kauppakamareiden jäsenillä, ja 95% tuotteista, palveluista, koulutuksista ja tutkinnoista. Eli toimimme rahoituksellisesti ikään kuin yritys. Ja kaikki resurssien kasvu liittyy siihen, että teemme jotakin paremmin, mikä kelpaa palveluina ja koulutuksina yrityksille, jolloin olemme niin kuin hyödyllinen niille jäsenyrityksille. Niinhän se on, jos pistän varatuomari Pipon hetkeksi päähän, niin tuntuu, että ihmiset ei ehkä laajemmin ymmärräkään, että se, että mennään jostain riidasta oikeuteen, on niin kuin yleensä mahdollisimman huono juttu. Että sinne se kannattaa olla menemättä. Kyllä. Ja kaikki itsesääntely, joka estää sitä, että lähdetään käräjöimään, joka tulee yleensä kaikille kalliiksi, kun hidasta, niin sehän on hyvä asia, jos se toimii niin kuin asiallisesti. Kyllähän välimiesmenettely on myös kritisoitu, että se on vaikka jollekin osapuolelle liian kallis tai tämmöisiä. Ja näin on, ja kyllähän siellä noin satakunta yritysten välistä isoa riitajuttua ratkaistaan
vuodessa. Minä en tiedä oikein mitä julkisuudesta luen, koska se ei minulle taas kuulu. Sehän on itsesääntely on myös tavallaan meillä palomuurin takana. Niin, nämä, ja siinähän on yrityssalaisuudet. Yrityssalaisuudet pyörii siellä, että mä en tiedä edes mitä juttuja siellä on menossa. Hyvä niin. Ja hyvä niin. Ja mutta sanotaanko, että joku on sanonut, että on kallis, no tämä pienelle yritykselle, jos yritys X ja Y alkaa riitelee jostain ja menee tuomioistuimiin, niin siinä menee vielä kalliimpi, koska se on, varsinkin kun se on julkinen ja se kestää aikaa. Et yrityksille, joilla aika on rahaa, niin jos on nopea ei-julkinen menettely, josta saadaan ratkaisu, niin se on niinku korvaamattoman tehokasta. Niin, sitten oikeuskäsittelyt on kalliita sit myös kansalaisille, jotka maksaa niin tuomioistuin ihmisten palkat. Kyllä, ja kaikki mikä nyt saadaan taakka pois tuolta tuomioistuimista, niin on kyllä hyväksi, koska siellä niin juttu, jonot tällä hetkellä uhkaa jo kansalaisten oikeusturvaa. Niin, ei ihan niin paha tilanne kuin Italiassa, mutta on se Suomessakin aika ruuhkasta ja aika niin kuin raskasta hommaa, voin sanoa, jos muistelen työtäni Espoon käräjäoikeudessa. Mutta vielä keskuskauppakamarista, miten sitten harvoinhan mikään porukka on yksimielinen? Miten te ratkaisette kiistat jäsenistön keskuudessa? Esimerkiksi niin kuin suurten yrityksen edut voi olla aika erilaiset kuin tosi pienten. No, me ollaan... Mitä te ajatte, jos on jäsenistö eri mielin? Joo, me ajamme markkinataloutta ja kilpailukykyä. Ja jos jäsenistö on erimielinen, niin meidän strategia on selkeä. Ja meidän lakiin on kirjattu, että meidän tehtävänä on edistää elinkeinotoiminnan yleistä etua maassa. Ja se strategiassa on todettu, että me ajamme kilpailukykyä, kasvua Suomeen. Ja silloin se choose market on meillä aina se ohjenuora. Eli esimerkki. Me on ajettu apteekkitoiminnan niin kuin asteittaista vapauttamista tietyiltä osin ennen viimekin vaaleja. Apteekkeja on jäseninä. Niin. Heidän etunsa vastasta ihan siellä. No niin, moni apteekkari oli sitä mieltä, että mitäs ihmettä nyt, että te ajatte nyt tätä ja tämä olisi tuhoisaa meidän yrityksen liiketoiminnalle. Niin vastasin, keskustelin aika monen kanssa, joka aikoi ensin erota, että niin, että meidän tehtävänämmehän on edistää markkinatalouden toteutumista ja kilpailua, ja tämä vanha malli, joka on toiminut ehkä jossain ajassa erinomaisesti, ei ehkä palvele nykypäivässä enää optimaalisesti, ja olemme siihen esittäneet ratkaisuja. No, miksi teidän kannattaa olla jäsenä kauppakamarissa, niin on paikallinen kauppakamari, jonka jäsen olette, niin ajaa siellä sen alueen elinvoimaa ja yritysten kaavoitusta, kaupunkikeskustojen, teidänkin apteekin vieressä olevan niin kuin vireyden ylläpysymistä ja niin edelleen. Että siitä tulee varmaan paljon hyötyjä teille. Ja onhan teillä sitten se apteekkariliitto, johon te kuulutte, jonka tehtävänä on ajaa tämän nykymallin pysymistä tai sen hyvin hidasta kehittämistä. Mä en näe tässä semmoista ristiriitaa, että tämä on meidän toimintamallin kannalta, ja tämä sama pätee monessa muussakin asiassa, jos yritysintressit on ristikkäin, niin meidän hallinnossa ihmiset, vaikka ne on valittu tietyiltä sektoreilta painottaen, niin he eivät edusta siellä yritystään, vaan ovat henkilöjäseninä. Aivan. Jolloin eräskin meidän hallituksen puheenjohtaja jostain meidän ratkaisusta kerran sanoi, että meidän yritykselle tästä voi tulla miljoonien lisälasku, mutta tämähän on oikein. Ja tämä edistää markkinataloutta, niin totta kai me kannatetaan tätä. Se on tietysti hankalaa, tukiaistahan on hankalaa niin kuin asia, että totta kai jos niitä on tarjolla, ne otetaan, vaikka sitten kaikki tietäisi, että isossa kuvassa ne haittaa talouden dynaamisuutta, että ei mikään helppo valinta. Että onko se Nalle Wahlroos on vuosi ollut korkeimpia maataloustukien hyötyjiä, että ei varmasti kannata sitä järjestelmänä. Kyllä, kyllä, ja eihän se, niin kuin, nämähän ei ole ristikkäisiä asioita tosiaan, että voi kannattaa jonkun asian muuttamista, mutta nykyisessä asiantilassa ilman muuta ottaa omansa pois, varsinkin kun puhutaan monesti nettoveronmaksajista. Niin, alle ainakin. Sama muuten koskee keskustelua yritystuista monesti, että sehän on niin kuin lainsäätäjä ja poliitikkojen halu ohjata johonkin suuntaan taloudellista toimintaa, ja sehän ei toimi muuten kuin, että ne otetaan vastaan, mutta eihän siinä ne rahavirrat nettona juuri koskaan mene niin, että valtio ja muut veronmaksajat rahoittaisivat yritystä. Että kyllä se yritys yleensä generoi enemmän valtiolle niitä rahavirtoja ja on siinä mielessä nettokontribuoija. No, tämähän kuumottaa monen tunteita nämä yritystuet, kun monen perusajatus on se, että nehän on hyvin
toimeen tulevia ihmisiä, miksi niille pitää. Kaikki jotenkin epämääräisesti elinkeinoelämän piirissä olevat. Ja mä esimerkiksi punavihreiden ystävieni kanssa, kun on tekemisissä, niin se on aina se ykkösasia. Että sieltä, jos pitää säästää, niin yritystuet. Mutta sitten jossain vaiheessa olin huomaaminen myöskin sellaista, että ainakin Suomen kaltaisessa maassahan yritystuet on usein niin aluetukia. Ja sen seurauksena sit kaikki vastustaa yritystukia, niin sitten kun onkin kysymässä se oman alueen firman joku kuljetustuki, niin sitten puolueesta riippumatta kaikki muuttaa mielensä, että onko tämä mun vaikutelma on oikea. Et yleisellä tasolla on hirveän helppo vastustaa yritystukia, mutta sitten yksityiskohtaisesti niitä sitten kuitenkin jokaista kannattaa. Niin tämä on niinku yleisin poliitikon näkemys ja puolueidenkin näkemys. Nythän me ollaan, tämä hallitushan on lisäämässä massiivisesti yritystukia enemmän kuin varmaan koskaan historiassa parlamentaarisella konsensuksella, kun ne TKI-varoja lisätään kaiken muun leikkaamisen ohessa tosi paljon. Mutta onko tämä nyt vaan saksalaisten vika, kun ne aloitti sen tekemään niin hurjasti? Tässä TKI-tuissa ei ole ehkä kyse siitä, mutta se on niin kuin hassua, se on niin kuin klassinen yritystuki. Yritykset tulee saamaan siitä niin kuin julkista rahaa todella paljon, kun tekevät mitä julkinen päättäjä haluaa, mistä on nimenomaan kyse näissä yritystuissa. Ja yhtä aikaa samat ihmiset, jotka vastustaa yritystukia, niin ovat olleet kiihkeimpiä tämän kannattajia. Käsitteellinen ristiriita, ei, kognitiivinen dissonanssi ei niin kuin joitakin haittaa yhtään. Hyviä esimerkkejä on muun muassa sit vaikkapa teollisuuden sähköveron alennus ja muu, jossa itse asiassa se teoreettinen tuki on suhteessa kotitalouteen tai palveluyritykseen, vaikka Kulman R-kioskiin jollain terästehtaalla. Ikään kuin ajatellaan, että Suomi on suljettu talous ja sinne annettu resurssi on poissa R-kioskin kilpailukyvystä, kun nämä terästehtaat ja raskas teollisuus kilpailevat kuin ruotsalaista ja tanskalaista ja saksalaista ja hollantilaista teollisuutta vastaan, jolloin yritystueton tilanne on minun mielestä silloin, kun näiden maiden tuotannon välillä on level playing field. Eikä se, että onko terästehtaan ja naapurissa oleva R-kioskin välillä niin kuin sama sähkövero sillä tuotantopanoksella. Ja tämä on niin kuin, vähänkin katsoo eri perspektiivistä, niin se on niin kuin absurdia keskustelua, että vaikka se on fysikaalisesti sähköä, niin se R-kioskin sähkö ja terästehtaan sähkö, niin se on niin kuin taloudellisena tuotantopanoksena aivan eri. Eikö se ole niin kuin yleisikin vähän asia kuin asia, että yleisellä tasolla on helppo olla vankasti jotain mieltä, mutta sitten kun mennään yksityiskohtiin, niin sitten kaikki muuttuukin monimutkaiseksi, kyllä, harmaaksi. Kyllä, ja kyllä minä olisin milloin tahansa valmis vaihtamaan kaikki, että lakkautetaan kaikki yritystuet ja alennetaan sillä tasaisesti mieluummin yritysten verorasitusta. Minäkin uskon, että sillä päästään parempaan lopputulokseen taloudellisesti, mutta yleensä ne, jotka eniten yritystukien leikkaamisesta puhuu, niin itse asiassa, kun sä tarkastelet, mitä he tarkoittaa, niin he haluavat yritysten kokonaisveroasteen kiristämistä. Eivätkä itse asiassa neutraliteettia yritysten välillä. Minä tänä päivänä suostuisin ilomielin siihen, että eikö se pitäisi olla globaali päätös, kun eihän Suomi yksin voi tuollaista tehdä, tai se olisi tuhoisaa? Niin, no tavalla tai toisella me voidaan kyllä meidän omistamisen ja investoinnin tuoton verotusta keventää huomattavasti, ja sille olisi ehkä tilausta meidän verojärjestelmässä, jos me haluttaisiin kasvua Suomessa. No mitäs nyt siis peruutan vielä sinne ihanalle muistojen kultaamalle 90-luvulle, varsinkin 90-luvun lopulle, kun Suomi selvisi lamasta. Ja silloin mentiin EU:hun ja kaikki puhuu jotkut kielteisesti ja jotkut iloiten globalisaatiosta. Vauraus leviää, markkinatalous leviää ja sen myötä sitten demokratiakin. Ja sehän ei nyt sitten mennyt näin. Että tämähän oli niin kuin valtava muutos, kun siinä kävi mun mielestä jotenkin niin, että kun muistan vuosituhannen vaihteen globalisaatiokriittinen liike, mainitsit tuon Paavo Arhimäen, niin se oli siellä vastustamassa globalisaatiota ja monipoliitikon alku erilaisissa mielenosoituksissa. Ja sitten niin mihin se globalisaatio sitten tyssä, se oli se, että kun sitten mitä niin kun oikeistolaisin presidentti valitaan Yhdysvaltoihin ja se alkaa rakennella tullimuureja ja suojella Yhdysvaltain kotimaista tuotantoa. Ja se oli aika kuolettava isku
niin kuin avoimen, tuettoman markkinatalouden leviämiselle. Miten tässä näin kävi? Konservatiivioikeistolaisuudella ja liberalismilla, joka se globalisaation etuja on tavallaan korostanut, niin on melkein yhtä vähän tekemistä kuin liberalismilla ja sosialismilla. Niin, mun mielestä tuossa on se, että vastustaa globalisaatiota Trumpia, niin kuin vasemmisto ainakin ennen vastusti. Että se on se hevosenkenkäteoria, että näin sitten ääripäät onkin oikeasti tosi lähellä, kuten hevosenkengän. No näin se on monessa asiassa, myöskin tietyllä tavalla autoritäärisissä vieteissä tavallaan ohi sen liberaalin demokratian alkuperäisen ajatuksen. Ja näinhän se globalisaatiolle kävi. Kannattaa kuitenkin muistaa, että tuskinpa kukaan sanoi, että tämä on yhtä mannaa ja autuutta, vaan että aika kaikki globalisaation positiivisesti suhtautuvat tahot minun mielestä sanoivat, että tämä on niin kuin nettopositiivinen asia. Että joku ja tietysti häviää. Joku häviää, niin kuin vaikka kokonaiskakku kasvaa, niin rakennemuutos aina tuo häviää. Ja mihinkä tämä Trumpin suosio ja tämän niin kuin Rust Beltin niin kuin Manufacturing Industries -työpaikkojen häviäminen Jenkeissä on aiheuttanut tämän poliittisen takaiskun sitten myöhemmässä vaiheessa. Että joku häviää totta kai tämmöisessä rakennemuutoksessa aina. Onko se tämä aikaperspektiivi sitten taas, että ei malteta odottaa, että me ollaan kaikki vauraampia 50 vuoden päästä, vaikka on, nyt joku köyhtyy? On. Et tässä on niinku sukua vaikkapa 1700-luvun Englannin teollistumisen ludditeille, jotka oli sitä mieltä, että ne koneet vie meidän työpaikan. Ja niinhän ne veikin. Ja niinhän ne veikin lyhyellä aikavälillä, että se kankurin työpaikka ei ollut sitten seuraavana päivänä siellä. Puolet väestä vähennettiin, kun kehrujien niin tuli saman tien. Ja tai höyrykone tuli, niin syytettiin tavallaan sitä, vaikka siis keskipitkällä ja pitkällä aikavälillä koko yhteiskunnan tuottavuus kasvo, hyvinvointi kasvo, ja jos talous on joustava, niin ne uudet työpaikat syntyy aina. Taloushan on ihmisten välistä toimintaa lopulta, että kun se niiden annetaan syntyä, niin ne syntyvät tavallaan ja vauraus jakautuu vaan uudella tavalla. Mutta miten sitten, eikö se, mitä pidemmälle mennään vasemmistossa, niin kuitenkin se heidän lähtökohtansa, että meidän on silti otettava vakavasti sen työnsä menettäneen kankurin niin kuin ilman hätä. Ilman muuta. Mutta se ei auta häntä se ajatus, niin, että kaikki on sitten kohta rikkaampi. Ilman muuta, ja siksi mä kannatan pohjoismaista hyvinvointivaltiota, koska se myös tämmöisessä rakennemuutoksessa turvaa tavallaan rakenteittensa kautta niiden jotka maailmanmuutoksessa tavallaan menettää relevanttiutensa siinä vanhassa ammatissaan tai toimessa, niin antaa uuden mahdollisen, väliaikaisen turvan ja uuden mahdollisuuden paljon paremmin kuin tämmöinen niin kuin hyvin puhdasoppinen kapitalismi. Ja että siinä pitää löytää se tasapaino. Mitä globalisaation tulee, niin osa ongelmasta tietysti, mikä nytkin näkyy, on se, että siellä se ei kaatanutkaan autoritäärisiä hallintoja ja valtioita, niin vaikka me niin toivomme, että se keskiluokan rikastuminen ja vaurastuminen sen kaataisi lopulta, niin Kiina ja Venäjä porskutti. Ne ottivat ikään kuin tavallaan sieltä taloudelliset hedelmät, poimivat sieltä, mutta säilyttivät sen talouden arsenaalin niin kuin autoritäärisen järjestelmän vallan pönkittämiseksi. Varsin pelottava yhdistelmä näin tällaisen meidän kaltaistemme maiden kannalta, jotka... Ja siksihän Ukrainan sota. Venäjä ei ole koskaan voinut hyväksyä demokraattista markkinataloutta, liberaalia demokratiaa, markkinatalous Ukrainaa, koska se antaisi liian hyvää esimerkin venäläisille siitä, että asiat voisivat olla paremmin. Niin kuin Puola on antanut Ukrainalle. Puola ja Ukrainan BKT oli Neuvostoliiton romahtaessa sama, kulttuurillisesti, teollisesti hyvin identtiset valtiot, mutta kun Puola lähti länsisuuntaukselle, Ukraina jäi välitilaan, niin 14 Maidanin aikaa Puolan BKT oli kolminkertainen per capita, kun ne oli tismalleen sama Neuvostoliiton romahtaessa. Ja jos Ukraina olisi tälle tielle Venäjä ikään kuin päästänyt, niin se argumentti olisi siirtynyt venäläisille. Nyt on mielenkiintoista nähdä Bangladesissa mitä tapahtuu. Siellä autoritäärinen järjestelmä kaatuu ja Kiinan laittamat panokset sinne tavallaan menevät aika paljon hukkaan. Jos se pystyy luomaan liberaalin demokratian ja markkinatalouden semmoiseen niin kuin yli 100-miljoonaisen kansaan siinä Intian, Pakistanin ja Kiinan kainalossa, niin,
niin tota, sillä voi olla isokin katalyyttivaikutus. Se olisi niin kuin yksi positiivinen signaali, josta nyt ei ole ollut ruuhkaksi asti tässä viime vuosina tarjolla, että jossain se edes etenisikin. Niin, kyllähän tämä niin kuin heiluriliikettä on, että Puola oli huolestuttavasti niin kuin Unkarin tiellä. Mutta demokratian keinoin se fiksattiin. Niin, ja se fiksattiin demokratian keinoin. Ja itse asiassa minä olen edelleen niin kuin optimistinen myös Unkarin suhteen niin, sielläkään, vuosikymmenen niin, että kyllä siellä kuitenkin, vaikka tilanne on mikä on, ja media esimerkiksi on täysin niin kuin hallituksen hallossa, ainakin valtiomedia, niin kyllä siellä nyt sentään on vielä vaalit. Vaalit ja aika vapaat, vaikka niin. Tuota, propaganda tavallaan etulyöntiasema on istuvalla hallituksella. Mutta täytyy muuten sanoa tuohon muistikuvaan, kun kävin joku vuosi sitten kirjailijoiden tapaamassa kirjailijoita Unkarissa ja sitten myös journalisteja. Ja siellä sen suurimman, vähän ehkä Suomen Kuvalehteä vastaavan suurimman päivälehden tai aikakauslehtitoimittajien kanssa juttelin, niin he sanoivat suoraan, että heidän niin kuin turvansa autoritaarista poliittista johtoa kohtaan on vaan niin kuin markkinat. Mm. Että he voi tehdä mitä vaan, mutta he eivät voi niin kuin puuttua. EU-sääntely suojaa sitä niin kuin vapaata markkinataloutta, jolla se Kuvalehti eli. Vaikka sitten valtio teki, että ei ilmoita mitään, kaikki ilmoitustulot ja kaikki menee omille lehdille. No, tätä voi tätä voisi sanoa, että Suomessa joku ehdottaisi tämmöistä, että meidän turva on niin kuin vapaa kapitalismi ja markkinat. No näinhän se toisaalta on, että tota, vapaata markkinataloutta ei voi olla ilman toimivaa demokratiaa, ja toimivaa demokratiaa ei voi olla ilman vapaata markkinataloutta. Ja jos toinen on vaarassa, niin toinen myös tukee silloin toista. Tästä ilmiöstähän on kyse. Ja tota, Unkarin suhteen tilanne on se, että toisaalta EU-jäsenyys ja muut on pitäneet siellä niin kuin tavallaan tilannetta hallussa voimakkaasta autoritäärisyyteen siirtymästä huolimatta. Mutta on hyvä kysymys, että mikä on se katalyytti, joka saa poliittisen muutoksen aikaa. Että pitääkö jossain vaiheessa ihan aidosti Naton ja EUn kysyä, että haluatteko olla jäseniä, kun pyritte poimimaan pelkästään rusinat kaikista pullista? Ja tavallaan tuoda se realiteetti eteen ja ei kysyä sitä herra Orbanilta, vaan kysyä sitä Unkarin kansalaisilta. Mutta siellä kuitenkin noin puolet väestöstä silti ei ole Orbanin tukijoita. Joo, ja ei, se ei ole pystynyt niin kuin tavallaan organisoitumaan, vaan tarvitaan ehkä jotain katalyyttejä, että se tavallaan kansalaisten enemmistö organisoituu tämmöisen niin kuin fundamentaalin kysymyksen kanssa, että hetkinen, että mihin me haluamme ankkuroida meidän kansamme tulevaisuuden. Se on surullinen tarina, kun siellä kohtasi ihmisiä, jotka sitten oli Orbanin kannattajia, muistan, niin he kokivat sen kaiken, että nyt vihdoin sitten selätys sitä neuvostojärjestelmästä. He Joo. näkivät sen niin. Näin se on. Ja tota... nyt ne yrittää jotain erilaista kautta ajaa sitä samaa. Tämä, niin kuin, heille ei niin kuin ollut olemassa sellaista kuin, niin kuin liberaali olemassakaan. He olivat vain joko oikeistoa tai vasemmistoa. Tämä on just näin. Ja tota, mä tunnen nykyisen ulkoministerin Peter Sijarton. Ollaan tutustu 1999 Lissabonissa EPP-nuorisojärjestön kokouksessa. Meillä on edelleenkin tota, toistumme puhelinnumerot ja silloin tällöin tekstailen hänelle ajatuksia Unkarin politiikasta. Hän ei yleensä tekstaan silloin takaisin. Mutta tota, ja myös Orbanin tunnen ja tiedän. Hän oli aikanaan, hän mitä liberaali. Hän oli erittäin liberaali ja niin kuin tavallaan edusti sellaista poliitikkoa, jota me haluttiin. Ja tässä on niin kuin ehkä oppitunti myöskin, koska siellä Unkarissa demokratiassahan pitää olla niin kuin sen kirjoitetun perustuslain ja lain ohessa pitää olla niin kuin tämmöiset kirjoittamattomat säännöt. Et puolueilla on tämmöinen sosiaalinen kohesio, että mitä ei ylitetä, vaikka sitä ei täsmällisesti jossain mikä kielletä. Mikä oli ongelma myös siellä Puolassa, että kyllä. Ei ollut kirjoittamattomia, ei ollut kirjoittamattomia tavallaan demokratian pelisääntöjä. Ja silloin, tota, silloin tavallaan se menee, voi mennä hyvinkin tämmöiseksi veriseksi, koska lopulta kyse yhteiskunnassa on luottamuksesta. Ja tota, Orbanin radikalisoi se edellinen sosiaalidemokraattinen hallitus, joka oli korruptoitunut ja varasti yhdet vaalit siellä. Jälkikäteen tulleilla nauhoituksillahan tavallaan kerrottiin, että millä tavalla kansallista yleisradioyhtiötä väärinkäytettiin kampanjassa ja muuta.
Ja Orban niin oli, siitä sisuntui niin paljon ja totesi, että hei, voi poliittisesti voittaa poliittinen oikeisto ilman, että käyttää näitä saimoja keinoja. Aivan. Ja se on vaarallinen tie. Kyllä. Se on vaarallinen koska tie. Koska siellähän ne demarit oli niitä entisiä kommunisteja. Kyllä. Ja heillä oli niin kuin nämä autoritaariset vaistot ja keinot myöskin niin kuin siinä pelikirjassaan. Ja tämmöisiä kehityskulkuja pitää ymmärtää, että se ei ollutkaan, Orban ei syntynyt niin kuin tyhjästä. Niin. Se on, demokratiaan kuuluu niin paljon sellaista, mitä ei oikeastaan niin kuin lue missään niin kuin Suomen lakiteoksessa. Tai. Näin se on. Se on tietysti myös suomalaisten ehkä itse ja haluan myöntää, että se on kyllä myös osittain meidän ongelmamme, että ne on puhuttu jälkisuomettumisesta ja se kyllä kertoo, että mitä, niin kuin, suomettuminen ei loppunut siihen, kun ehkä joku luuli, että se loppui. Niin ja sitten demokratiaan kuuluu tämä niin kuin tavallaan kohesio ja luottamus yhteiskunnassa, kirjoittamattomat säännöt, mutta senkin voi vetää yli niin kuin Suomessa, tämä niin kuin ylivertainen konsensuksen vaade asioissa, vaikkapa siellä ulkopolitiikassa, työmarkkinoilla, älä keinuta venettä, talouspolitiikassa, työmarkkinapolitiikassa, vuosikymmeniä voidaan tehdä aivan niin kuin nettonegatiivisia pienimmän yhteisen nimittäjän kompromisseja, ja Lasse Laatusen sanoi niitä jälkikäteen palvoa, että kun silloin saatiin sovittua. Ikään kuin jossain vaiheessa se sopimisen arvo häviää, jos se koko ajan vie meitä niin kuin alaspäin tai taaksepäin. Et kohta ollaan kaikki valtiolla töissä, niin kuin tämä suomalainen kansalaisjärjestöt, niin kuin mainitsit, niin eihän ne ole mitään kansalaisjärjestöjä. Mä itse olen yhden globaalin ison yli 100 maassa toimivan kansalaisjärjestön hallituksessa, PEN Internationalin, ja suuri osa mun hallitustyöskentelystä oli fundraisingia, otan ihmisiin ja yrityksiin yhteyttä ja haluamme rahoitusta tärkeälle asiallemme. Eikä kukaan olettanut, että jostain tulisi julkista rahaa koko ajan. Joo, no tämä, en ole jaksanut tutkia, mutta on, jotkut kansalaisaktiivit jakelevat näiden järjestöjen tilinpäätöstietoja julkisuuteen, niin kyllähän se järkyttää, että voi olla miljoonien liikevaihto sillä järjestöllä, kansalaisjärjestöllä, josta vaikkapa 8400 euroa on kansalaisten jäsenmaksuja. Ja loput on erilaisia julkisia tukia eri lähteistä, niin kyllä siinä niin kuin voi kysyä, että mitenkä kansalaisjärjestömäistä tämä toiminta on. Olisiko vain niin kuin valtiosta kyse, jos hegeliläisten erotetaan valtio ja kansalaisyhteiskunta. Suomessa niin. Se vähän niin kuin hämärämpää. Niin, kyllä enemmänkin niin kuin valtio voi hyödyntää kolmatta sektoria, hienoa, mutta kolmas sektori voi olla vireä vain, jos kansalaiset on valmiita panostamaan aikaansa ja rahansa niiden ajamien aatteiden puolesta. Ja sitten taas tämmöinen julkisen kolmannen sektorin hyödyntäminen pitäisi olla ei tämmöistä julkista rahoitusta pysyvää, vaan pikemminkin niin kuin palveluiden hankkimista sieltä, jos nämä järjestöt pystyvät niitä tehokkaammin ja ketterämmin tuottamaan, mikä argumentti on. Hyvä, niin hankittakoon sitä sitten niiden tuottamana, mutta niin kuin tämmöinen pysyvä kiinteä rahoitus, niin se näyttäisi niin kuin laiskistava ja vievän sen kansalaisaktiivisuuden niin sieltä pois. Niin, tähän sitten vielä, tähän nyt usein kriisi on niin kuin mahdollisuuskin. Nytkin kun valtion rahat sitten ovat todellakin lopussa ja ovat olleet jo monta vuotta ja näistäkin sitten niin sanotuista kansalaisjärjestöistä on näitä tukia ajettu alas, niin sehän on kriisi on aina mahdollisuus. Joidenkin mielestä se on niin kuin ainoa lopullinen syy, että systeemiä ja järjestelmää muutetaan ja kehitetään, kun tulee kriisi. Ja tosiaan on, että Suomen talous nyt on monta vuotta jo uutisoitu. Että varmaan joka ikinen on ihminen tajunnut, että jotain on tehtävä. Ja mä oon sulla muutaman vuoden vanhempi muista, niin varmasti säkin muistat nuorena sen 90-luvun alun laman, mikä oli tietysti, jos nyt menee huonosti, niin ei nyt niin huonosti sentään. No ei. 500 000 työtöntä ja Se oli synkkää. Mutta kyllä tämä nyt todellakin näyttää edelleen synkältä, että me ollaan niinku tippumassa paitsi koko Eurooppa sen Yhdysvaltain talouskyydistä, niin nyt sit Suomi on jo tippumassa sitten pohjoismaisten kyydistä ja ollaan menossa sinne sillä lailla etelä-eurooppalaisille mittareille monilla. Että sanopas nyt talousmies, että miten tästä nyt oikein niinku päästään eteenpäin? Minkä kaiken pitää muuttua? Tärkeintä on siis, mikä on muuttumassa, siis työmarkkinoiden ja työlinjan sosiaaliturvauudistusten toteuttaminen.
jotta meillä työllisyysaste nousee, tehdyt työtunnit nousee ja työn tuottavuus nousee. Nyt tämä hallituksen listalla on nämä, tämä yksi osuus tästä niin kuin Suomen pelastusreseptistä. Ja tämä on tärkeä. Ja sillä saadaan 2-5 vuoden päässä niistä uudistusten voimaantulosta huomattavaa talouskasvua aikaan rakenteellisesti. Toinen on verotusta pitäisi uudistaa työnteon ja investointien tuoton kannustamiseksi. Meillä se on kyllä niin kuin Suomessa muihin vaihtoihin työtä tekemättömyyteen ja investoimattomuuteen niin kuin verrattuna niin erittäin epäkannustavaa tällä hetkellä. Verotuksen rakennetta pitää rohkeasti uudistaa myöskin. Sitten pitää pystyä saamaan tämä niin kuin kansainvälinen rekrytointi, maahanmuutto ja muu toimimaan. Niin, se taitaa hallituksen sisällä ilmeisesti vähän jakaa muutamaa puoluetta. Että. Puolueet nyt on, siksi meillä on eri puolueita, että ne on eri mieltä asioista. Ja tästä niin kuin 300 reformista, mitä tarvitaan Suomeen, joita mitään ei ole tehnyt mikään hallitus vuosikymmeniin kunnolla. On ollut näiden pienempien yhteisten nimittäin kompromissia, niin tämä hallitus sentään tekee yhtä näistä oikein kunnolla. Tätä kriisitietoisuutta on vähän. Jo on sitä. Ja toinen on sitten tämä julkisen talouden vakauttaminen, että tästä kestävyysvajeesta valtiovarainministeriö on puhunut kohta 20 vuotta ja niitä laskelmia kertonut, että tälle vuosikymmenelle tullessa niin on 10 miljardia eroa niin kuin tulojen ja menojen välillä, jos emme korjaa tätä. Ja sote-uudistuksen piti osa siitä korjata, mutta se taidettiinkin aiheuttaa enemmän harmia kuin hyötyä sillä tässä maassa. Ja nyt tämä on ensimmäinen hallitus sitten ehkä Ahon lamahallitusten jälkeen, joka pystyy tämän mittaluokan taloussopeuttamisen paketteihin. 9 miljardia euroa on se kokonaisuus, mitä leikkaukset, veronkorotukset ja nämä talouskasvua vauhdittavat, työllisyyden kautta vauhdittavat toimet tasapainottaa julkista taloutta, ensisijaisesti valtion taloutta. Se on massiivinen määrä rahaa. Mutta silti me ensi vuonna velkaannutaan 12,2 miljardia, velkaannuttaisiin 4 miljardia enemmän ilman näitä toimenpiteitä, joita on tässä reilun vuoden aikana päätetty ja tehty. Joten tavallaan siitä, kun valtiovarainministeri sanoi, että iso laiva kääntyy hitaasti, on kyse kuitenkin, että 16 miljardista nyt toisena budjettivuonna neljäsosa siitä vajeesta on leikattu, ja 9 miljardia tulee niin kuin rakenteellisesti tämän vaalikauden loppuun mennessä sitä vaikutusta. Ja nythän me olemme myös suhdanne kuopassa, että joka on vaikeuttanut koko ajan tämän niin kuin seuraavan. Yritysten pitäisi niin kuin tehdä sitä. Yritykset tekee, kun niillä on oikeat kannustimet ja sitten kun markkina vetää. Tässä kannattaa muistaa, että se on 5 miljardista 10 miljardia euroon on tavallaan tämä suhdanteen vaikutus. Tämmöistä laman pohjalta tai matalasuhdanteen pohjalta sinne niin kuin meidän kasvupotentiaaliin huippuun, nousukauteen, se ero verotuloissa. Jotenka, jos tämä 9 miljardia tavallaan toteutuu ja sitten se suhdanne muuttuu paremmaksi, niin voi hyvin olla, että 27-28 paikkeilla niin meidän valtiontalous on tasapainossa. Tähän on hieno päättää. Kiitos Juha Romakkaniemi. Kiitos kutsusta, Jarkko. Oli miellyttävä keskustelu tuo.